Mutta ei tapahdu vaikka on henki kyseessä. Siirtokuntiin kuuhun ollaan vitu syvissä vesissä. Mulkut, jotka kanssa murhaan syyllistyneet, louhivat bunkkereita vuoriin. Ja kun iskee perin kato, he pakenevat luoliin. Heinäsirkat, kenen masseilla? Rakennatte huippuvuorille. Siemenpankkeja, koneiden sumuvana, kaikki ei kerrota. Kanssa silmän lumetta, ladusohjelmia. Fiksumpaa ois pelasta, mikä pelastettavissa on. Sen sijaan kaivaa maan alle rikkaille luolaston. Tavoitteena seivata oma perseensä. Ja kuka halus viedä oma perheensä? Vuoren umeni, kusi päiden seuraks. Siin joutus niinku nytkin orjaks. Ajat niin kurjat, et miele suuryritysten johtajien salamurhat. Puskee paska taivaalle tehtaiden hormit. Psykopaateilla ydinpommit, harmat avaruusoliot on tulevaisuuden ihmisiä. Maan alle piloutuneita heinäsirkkoja. Muutosta ei tapahdu vaikka on henki kyseessä. Siirtokuntiin kuuhun ollaan vitu syvissä vesissä. Mulkut, jotka kanssa murhan syyllistyneet, louhivat bunkkereita vuoriin. Ja kun iskee perikato, he pakenevat luoliin. Tais mennä heinäsirkoille taas yks vehnäsato. Ois ollut puoli kiloa per lärvi, mut vittu mihin ne hävis? Kerskakulutusta kai ohjelmoitu kato, heitä menee. Ja dyykkareille lukkoja eteen. Kuristamistaloutta kuristaa kukkaroa. Kuluta silti lisää niinku darra, sillä se lähtee milloin tullu. Äläkä kyseenalaista vaan patota, tai sä oot vittu leimasi mesta. Kato noi on hullu hommia ja huruuko juttuja. Me eletään datasumussa, mut haluutsä et me palataan vittu luolamiehen tasolle? Vai mitäs vittu luolia? Ja vielä Antarktis sellano huhu. Eihän se pakkasens, kuka on täysjärkinen haluaa sun, no niinpä. Mut onhan niil harpi ja ilmasto on muuttuu radikalisti. Mut chemtreilehän kukaan voi olla niin vittu sekasi. Silti noi mulkut dunaa bunkereita vuori. On sun vuoro tehdä hypoteesis, et minkä vitun takii. Mut jos vittu heppokatit tulee poikkiteloon, mut tielle mä revin huhuilta siivet. Se viulujen vingutus loppukin sit siihen. Muutosta ei tapahdu vaikka on henki kyseessä. Siirtokuntiin kuuhun ollaan vitu syvissä vesissä. Mulkut, jotka kanssa murhan syyllistyneet, louhivat bunkkereita vuoriin. Ja kun iskee perikato, he pakenevat luoliin. Samat vehkeet kuin Saddamil. Ei mitään halvoi merikonttejalla morenin. Kopterit tulee ja noutaa ne himast kun saapuu ne. Oikeest vaiket ajat tai fuckit, ne on siellä jo viikkoi ennen. Rannekello kommunikaattori kertoi sen. Nää kaikki uuden maailman söpäset enteet. Siellä nessi piiloissansa juoni lonakansa ja väijy valmin iskee uudestaan. Kun myrkky vanat häipyy tuskin niitä mikään säteilykään tappais. Näit heinäsirko ei voi polttaa ees napalmin. Sitken pikku torakat vie paljon vierijämpiä kuin rotat. Mut mikä siellä maan alla olles? Yksityiset turvajoukot turvaamassa selusta ja jotkut Michelinikokit, ei mitään pussikeittoja, pari purkki papui. Muutosta ei tapahdu vaikka on henki kyseessä. Siirtokuntiin kuuhun ollaan vitu syvissä vesissä. Mulkut, jotka kanssa murhan syyllistyneet, louhivat bunkkereita vuoriin. Ja kun iskee perikato, he pakenevat luoliin. Heinäsirkaa!